tervetuloa Sipan jätkäpäille. Tässä kannassa tilanne on aika lailla sama mitä viimeisenkin videon jälkeen, eli kanavat on vähän portattu paremmaksi ja putsattu ja sitten sen jälkeen vielä, kun oli niin hapettomaa tässä pakosarjan tiivistepinnassa, niin vähän hetkinen. Tuo pois, kun se on vasta myöhemmän videon aihe siellä. Niin, pakosarjan tiivistepintaa vähän pyyhkäsin tuossa suoremmaksi ja sittenpä se melkeinpä kun putsailis tämä näin ja sitten ruvetaan kanssa noita romuja tähän takaisin paikalleen ja sitten se on valmis nostettavaksi tuohon moottorin paikalleen. Niin. Vähän painelimaa ja jarrukliineria ja putsaillaan tämä kansi tässä vähän liissä kunnolla. Sepä on sitten putsattuna ja meinas tuossa sitten pikku paniikki iskiä kohoksi, että eihän mulla ole venttiilivarren kumia tähän ollenkaan uusia, mutta onneksi on tämmönen hamstera-ongelma, niin löytyy pussillinen uusia meikäläisen varastosta, niin pistetäänpä nämä tuohon paikalleen ja sitten ruvetaan venttiileillä pistää sen jälkeen. Tämä on ihan vaan hylsy, mihin tämä sattuu tällainen sopivasti pikkusen istumaan, että se pysyy paikallaan tuo venttiilivarren kumiin. Niin ei sen kummempia. Sitten napsutellaan niin kauan, että se kuuluu, että se on pohjassa. Eli pohjassa. Venttiilivarenkumat kaikki on nyt sillä paikallaan, niin seuraavaksi käännetään kansi ympäri ja sörkitään nuo venttiilit tuonne paikalleen. Sepä on siinä telineessä nyt ja sitten pitäisi tämä venttiili, jos et sun muuta laittaa, että niin näyttää aika letin paskasia nämä, niin sitä käyttää pikaisesti tuolla infraäänipesurissa nämä näin ja sen jälkeen tökitään paikalleen. No niin, puhasta tuli ja sen jälkeen pudotellaan nämä aluslevyt ensinnäisenä tänne alle. Aluslevyjen jälkeen tulee sitten venttiilijouset. Sitten retainerit. Ja sitten vielä lukot paikalleen tuonne. Noniin, siinäpä nyt kaikki venttiilit paikallaan, niin nyt se on periaatteessa valmis nostettavaksi tuohon koneen päälle, eli pitää nyt se alakerta lähetä loppuun seuraavaksi ja sitten voidaan nostella tämä paikalleen. Niin laitetaan tämä nyt sivuun ja ruvetaan katselemaan niitä
kiertokankia ja muuta paikalleen sinne. Nyt pois sitten männänrenkaat ja katkosväljykset katsottuna ja tosiaan merkkarin tähän levyyn. Eli nämä ylemmät renkaat oli käytännössä kaikki tommonen tiukka 0.6 tuolla. Ja nämä käytännössä kaikki täällä oli tuonne löysä 0.5 tai toiksi oli melkeinpä 0.55 käytännössä. Tuo yksi oli jonkun takia vähän tiukempi mitä on, mutta käytännössä tuo tiukka 0.6 ja löysä 0.5 ne on justiinsa ne mitä tuo valmistaja suositteli näille männille kovaan käyttöön, niin eikä me mennä näillä välyksillä. Nämä vähän ehkä pikkusen aavistuksen löysät tämmöisen moottoriin, mikä pääasiassa ehkä näkee normaali tieliikenneajoa, mutta ei nyt jos se pikkusen puhaltaa ohi ja syö öljyä, niin ei syy maailmaakaan. Eikä se on parempi kumminkin olla niinku löysän puolella, että ei niin ongelmia siitä, että meni nuo männänrengasvälit kiinni, mutta tosiaan tuota pitää pikkusen viilata. Mä en tiedä miksi tuo yksi oli vähän tiukempi mitä muut, mutta tuosta pikkusen viilaa, niin ei muuta kuin voi lyödä paikalleen nämä näin. Nämä männänrenkaat oli tosiaan mitä näette mukana tuli tämmöiset Colbert Speedit ja Colbert Speed on ihan mikä vakionakin on monesti näissä M50 moottorissa käytössä. Ja nämä oli nimenomaan M50 vanoskoneen männänrenkaat, eli nämä toimii tuolle teräsputkille tai teräslohkon kanssa, niin ei ole mitään ongelmaa ja ei ole sitä ohkaisempaa ylärengasta niin M54 P30 männissä yleensä on. Mutta joo, mä pikkusen viilaa ja pistetään mäntiin paikalle nämä männänrenkaat. Nyt niissä on männänrenkaat paikallaan ja pistin myös tuo mikä lukitusrenkaa toiselle puolelle tuohon mäntään kanssa paikalle, niin voin nuo kiertokanget pistää seuraavaksi ja puottaa tuonne ja katsoa sitten onko niissäkin kiertokangelaakerien välykset ok. Semmonen tosiaan tuli vielä mieleen tässä, että tuo ylempi rengas on löysempi kuin alempi rengas. Yleensähän se on vähän niin toisinpäin, että en tiedä mikä idea. Siinä olikin tuossa valmistajaspeksissä oli sillä, että oliko se silloin kun alle yksi pari ahtoja, niin ylhäälle 0.5 rengas ja alas 0.4 rengas. Eli just vähän niin toisinpäin niin yleensä on jostain syystä. Ja sitten oli sillä, että jos on yli yhden pari ahtoveheen, niin sitten olisi 0.6 ylös ja 0.6 alas. En sitten tiedä, tämä on nyt vähän niin niiden kahden väliltä. Niin kaipa tää on ihan ok. Tässä männänrenkaassa on sitten muuta aika selvästi merkattu, että kumpi puoli on ylöspäin. Eli tuossa lukee tuo ylärenkaan top tuolla noin ja täällä sitten pitäisi lukia tuo alarenkaan top tuolla. Eli jos vaan lukee nuo tekstit, niin ei kyllä pitäisi olla epäselvää, kummin päin nuo männänrenkaat tulee näissä Colbert Speedin renkaissa. Jossakin saattaa olla vaan sellainen piste tai oikeastaan edes mitään merkkiä, että tästä vaan se männänrenkaan muodon perusteella päätellä, että kumpi puoli on ylöspäin. Mutta näissä on onneksi hyvin merkattu, että top ja top tuolla noin. Ja öljyrenkaalla ei ole merkitystä kumminpäin, kunhan ei ole vaan solmussa ne renkaat siellä välissä. Sitten ruvetaan nämä kiertokanget ja tapit pistämään tuonne paikalle ja näissä kannattanut pistää just toisinpäin, että ensin kiertokanget sitten mennä renkaat, mutta eipä nyt tullut ajateltua, vaan mennään se näin päin. Pitää varoa, että ei tule vahingossa
näitä männänrenkaita tästä katkottua, kun sörkkii näitä paikalleen. Kummiskin. No niin, nätisti liikkuu kiertokanki siellä ainakin, niin se on hyvä. Sitten tuo sokka paikalleen. Sielläpä on nyt sitten 1 ja 6 paikallaan, niin katsopa tässä välissä nämä kiertokangelaukereiden välykset, niin laitetaan tuohon plastikkaukea pätkä ja otetaan kansikin niin ilman limmaa vielä, mikä asennus rasvaa tuohon noin. Ja pistetään se vasta sen jälkeen, kun tarkistettu tuo välys, että se on ok. Niin sivustapa ei näy tästä kaartilla ollenkaan. Niin. Teillä on aika hyvin tuolla. Tämä toisen. Seuraavaksi kiinni menee öljypumppu, mutta ennen asennusta purin paineensäätöventtiiliin, putsasin sen ja tasasin asennusrasvan kanssa.
sitä vähän epäröi, että onnistuukohan tämä itseltä, vaikka tämä on minusta nyt ihan hyvältä vaikuttaa. Joo, ja sä saat sitten ensi talvena mua opastaa siihen hommaan. Ja alkaa tuntua, että kyllä tämä jotakin saattaa auttaa. No kun mua on oikeesti alkanut pelottamaan ajat tuolla vehkellä, kun siinä ei oo niitä kaaria. Tullut vissiin vanhaksi. Mulla sattuu hyllyssä olemaan myös uudet öljypumpun roottorit, niin laitetaanpa nekin paikalleen tähän. Niin, mutta näyttää tuon sammuttu. Joo, minäkö on hyvä sammutus? Teemut on. Siitä on leipä mennyt vanhaksi, mutta se on hiilidioksidisammutus. Niin mä just, että onko se hiilidioksidi vai... Joo, ne on pirun hyvää. Teemu oli saanut viikotteeksi, mutta Joo. toi meidän. Sitä uskaltaa suhauttaa vaikka... No ei pitäis Joo, varmaan toista sattaa tuo sammutin maksaa. No niin, eli mä laittelin noin jakopa-osat tuohon paikalleen ja tästä nyt tuo koppa pistää paikalleen, niin mä hitsasin tuohon tommosen AN12 nipaan paikalleen. Mä en tiedä, tää ei ole nyt oikein vielä hyvän näköinen, pitää ehkä vähän ainakin tarkistaa, että vuotako tuo AN-paikka, kun tältä puolelta oikein mahtunut hitsaamaan ja tältä puolelta tuli niin huokone, että tuli ihan paska hitsaa sielläkin, että tää katsoo, että vuotako tuo vai ei, mä en oo niitä ihan vakuuttunut, mutta kumminkin mä nyt joka tapauksessa pistäisikö tää paikalleen, kun hoksasin, että näistä kiristimistä, niin tässä tämä klipsi, mikä tämä lukitteen paikalle, niin tämä on ihan melkein poikki. Ja tässä toisessa niin on tämä ylempi, tai nyt alempi tämä lukitusklipsi ehe ja tästä rikki, niin mä taidan ehkä tehdä semmoisen, että tämä todennäköisesti toimisi näilläkin, mutta mun takia ahistaa jättää tämmöisen rikkinäisellä muoviklipsillä näitä ohjureita paikalle, taidan lopettaa tämän kassaamisen tähän nyt tällä kertaa ja tehdä hommata nämä uudet, mitä en nyt hoksannut hommata ja jatkaa sitten myöhemmin. Että mä nyt teen mitä tässä nyt pystyy tekemään muuta valmiiksi tähän moottoriin, että niin tuosta kannesta puuttuu pinnapultteja ja tännehän voi sivulle kasata romua, mutta sillä että mä en pysty tätä etukoppaa pistämään nyt paikalleen ja sitten sen takia myös kantta ja öljypohjaa. Mutta mä katson muuten tehdä mitä tässä valmiiksi, että jospa sitten ensi kerralla kun mulla on nämä näin, niin pulttaisi vaan tämä vehkeen läjiö. Nyt tosiaan mä en uskalla jatkaa, koska näistä puuttuu tavaraa näistä.